Tästä tulee kaudessa perukissa tämän paikkaan. Kuokka ja Jossi. Kuka täällä turhaan nosti? Tervetuloa Kari Kykkyläinen. Tässä nähtiin siis Kukka Mekko. Pakko lukea paperista. Kukka Mekko Korko Kenkä Suo Hiihtoa. Tämä on sinun ideasi. Miksi sitä ihmeestä sä tommosen keksit? Jo 13 vuotta sitten oli Suomen naisten hiihto ihan matalalla. Mä rupesin valmentaa itse. Hyvä. Hei. Sä sanot, että sä teet videoit sen takia, että sä haluaisit, että ihmisten mielipiteet muuttuis. Mitä sä toivot, että miten ne muuttuis? No tavallaan tarvitsee muuttaa, kun luo lohtua niille kaikille peräkammarin pojille. Näiden rouvien kautta, jotka esiintyy mun videoissa ja sitten näitä mun rivoja biisejä, niin että ne näkis, että maailmassa voi tehdä ihan mitä vaan ja eteenpäin voi mennä, vaikka olisi kuin sorkia ihminen. Siellä sun videoilla näkyy toistuvasti tosi paljon naisten sääriä ja sukkanauhoja. Niin haluaisin kyllä vähän kysyä, että mikä tää on tää naiskuva, mitä sä haluat näillä sun videoilla välittää? No mikäs mulla itsellä tässä vieressä on oikein kaunis naiskuva. Suomesta on hävinnyt tämän Sipilän myötä koko erotiikkakin, että niin tuota, mä haluan antaa ylistyslaulun naisille siinä. Noniin. Ja kauneudelle. Ja naiset haluaa olla niillä sun videoilla, näyttää malleja riittävän. No minusta on tullut semmoinen feministi, että minä pelastan ne naiset sieltä, sanotaan, isännän ja hellan välistä. Juu, tämä onkin semmoinen ajalu, että ei mennä siihen sen syvemmille, mutta sä oot hei tehnyt meille oman biisin, Perjantai Bluesin. Se on upea ja nyt on aika sen ensiesitykselle. Mä päästän sut tästä kuule valmiin. Mutta nyt tän upean bluesin esittää meidän Perjantai Blues Trio, johon kuuluu Kari Tykkyläinen, Marsi Nyman ja rummuissa Severi Sorjonen. Ota palaa. Lähteekö töistä ääntä? Toistakaa minun perässä. Perjantai.